Joo, mennään tekemään dokumenttia tästä pommipapaasta sitä. Kesällä viimeksi on aikaa, kun käytiin. Se on näyttänyt mopolla ajelevan täällä. Mitähän täällä tapahtuu? Lämpi. Rahas. Mitäs? Pommipapalle kuuluu. Joo, tässä. Ajattelin Coca-Colaa juoda, sehän näkyy silloin pari viikkoa sitten se ennätystehas, niin siinä oli se Olli Hokkanen käymässä ja yritti juoda sitä 1,5 litraa kokista, niin eihän se saanut sitä juotua sitä. Niin minä ajattelin, että onko se mukaan niin hankalaa juoda kokista. Joo. Joo, ja kyllä. Joo, oliko täällä muutakin asiaa? Ei, tultiin kahto, että mitä tää kuuluu. Joo. Pommipappaalle. Tästä vielä syntyy juoma. Syntyy vielä ennätys. Ja tuossa on viimeinen lasi. Joo. Otetaanko me aikaa? No, se on niin semmoista, että No ei sitä tarvii. jos sitä alkaisi juomaan. Oo. Näyttää hankalalta. Tää on yllättävänkin happapitoista juomaa. Joo, mikä se tämmönen? Joo. Happovitosta on. Tuliko se yllätyksenä, että tämä Coca-Cola on hapokasta juomaa? Joo, mä luulin, että siinä ei oo happoja ollenkaan. Kyllä. Se olisi huomattavasti helpompaa juoda, se olisi 2 päivää ollut korkki auki lämpimässä huoneessa auringon paisteessa. Sitä mun piti vaan sanoa, että että oluessa ei oo happoja, niin sitä on helppo juoda. Menee illassa se 10-20 pulloa. 3 tunnissa. Siinä Kaisa. Tunnissa. Joo, ja ja meneekö happapito? Joo. Hei. Nyt kävi näin. Joo. Joo. Pitää päästä istumaan. Joo. Joo. Äkkiä toinen lasi. Mitä pasko? Mikä tuo oli?
Mäkin join testinä tämmösen yhden lasin. Parta on puhas. Joo. Pitää aina putsata öljyllä, niin puhistuu sitten taas. Yllättävän vaikealta näyttää. Aika happopitoista juomaa, joo. Oh, ja. Joo, ja tuolla on Joo. Nää 2 lasia. Aloittaa vaikka tuosta. Sehän on hyvä, kun ei oo kovin kallista tämä kolajuoma. Niin joo se. Tämä maksaa euron ja 40 senttiä päälle. Ja tarjous oli loppunut. Kyllä Olli Hokkanen on ihmeissään. Tuo tämä. Aloittaa vaikka tuosta lasista väliin. Yhtä aikaa. Mennään taas istumaan. Aha, tyhjä lasi. Viimeinen istuja taas. Ei sittenkään. Joo. Oliko teille tää asia? No, periaatteessa ei. Ei se. Näin. Katsokaa tätä. On siinä. Ture, Suomen mestari Pummipappa. Puhdas suoritus.